Tervetuloa kaikille, se on Nykätty Karttas täällä ja nyt mä esittelen tämän uuden Windows 10. Okei, ei tää ole uusi, noin vuosi sitten tuli tää esiversio, Windows 10 puhelinversio, esiversio. Ja ihan ekaksi mä haluaisin näyttää tämän asian. Mitä? Noniin, mennään nyt siihen asiaan. Eli, noniin. Tämähän on tälleen ihan tavallinen, mutta ei. Tässä on laajenna-nappi, jolla saa enemmän toimintoja. Se on erittäin kätevä ja järjestelmätoimintona jopa taskulamppu. Erittäin monilla kielilläkin tämä 10 on saatavilla ja tämä on suosittelen, mutta älä asenna 10 sinun ensisijaiselle puhelimellesi. Vaikka minulla se on ensisijaisella. Mutta ei siitä välitetä. Ja sä tarvitset Windows Phone Recovery Toolin. Ja kuten huomaatte, ei ole Internet Exploreria. No. Täällä on resurssien hallinta. No, jätetään Internet Explorer-juttu pois ja nyt keskitytään tähän resurssien hallintaan. Täältä sä voit katsoa sun puhelimen tiedostoja, joita mä en koskaan tässä videossa näytä. Ja ei tässä mitään sen kummempaa ole tässä resurssien hallinnassa. Ja uusi designi on tullut, kuten näette. Ehkä näette. Näette ehkä. Ja katsokaa, näin hieno se olla. Olla. Okei, ei välitä siitä. Ja noniin. Eikö olekin hieno designi? Ja siinä on poistettu sovellus. Ja nyt näytetään uusi kauppa. Siis jos tää nyt vatesta aukeisi. Tää on niin mahdoton. No, kokeillaan sulketta ja avata uusiksi. Tehdään niin. Eiku joo. Tehdään nyt vaan niin. Noniin. Sitten kauppa. Ja noniin, nyt se aukesi. Eli tää on ihan kokonaan uusi kauppa. Täällä voi ladata sovelluksia, ladata pelejäkin jopa. Okei, ei se ole jopa. Mutta täällä voi ladata pelejä, sovelluksia ja niin. Ei täällä mitään muuta oikeastaan voi ladata. Musiikkia. Kaikki musiikit täältä maksaa. Mutta eiköhän mennä näihin peleihin katsomaan. Ja elokuviakin voi muuten. Mitäkin täältä maksaa. Mulla on Minecraft Pocket Edition ostettuna. Ja asennettuna just. Ja otetaan tässä vaikka nyt Hillcreen. Okei, sori, tää tuli vähän hetkeksi mustaksi. Mä korjaan ongelman. No niin, täällä taas ja siis kokeillaan nyt Hill Climb Racingia. Ladataanpa se. Mitä? 2 miljoonaa? Sitten uskoisin, että korean kieltä. Kenties. En oo yhtään nähnyt sitä, eikä kuullut. Niin, en voi tietää. Enkä ole nähnyt, että sitä on kirjoitettu. Jotakin outoa kieltä toi on. Hyviä arvosteluja on. Ei. Tai no on tosi hyväkin arvo. 2 huonoa, 1 hyvä. No eiköhän ladata tää. Eiku asenneta. Ladata ja sitä asennetaan. No niin. Eli kuten näet, kun sä oot painanut sitä, niin sä voit vaan poistua. Ja sen pitäisi sitten näkyä tossa, että latautuu. Ja sitten, mitä mun pitikään näyttää? Juu, tossa tuli taas toi sama ongelma.
Niin tässäkin on uusi designi. Ja poistetaan nyt tääkin vielä. Ei me sitä tarvita. Mä oon tehnyt just tehdä sellaisten palautuksen niin tuli toi normisovellus, mikä aina on. Ja asetuksiin on tullut uusi designi. Nyt ne on järjestelty. Ja tässä on laitteen tietoja, jos haluatte nähdä. Aikaan siinä on ollut ne tiedot, joo. Sitten täällä voi myös etsiä asetuksia. Näin. Näin. Huhu. Joo, mä laitan tähän myöhemmin, kun sitä ei sitten rekordannut sitä. Unohdin laittaa OBS-asetuksista. Mut näin. Ja uudenlainen toi keyboardikin. Eli toi näppäimistä. Ja tässä se sitten on tää virran säästö, kun etittiin Sitten löytyi virran säästö. Ja lisätietojakin ja ekstratkin löytyy. Tai taisi löytyä, joka on ihan normistikki. Ja tosta voidaan asettaa toi asetus päälle. Noin, ja sitten toi meni. Ja Mediaplus-sovellus. Tai jos siis tää äänijuttu on myöskin uudistunut. Ja niin juu. Kuten näette, ei ole internetiä. Sen korvaa eräs toinen selain. Ja se on aika hauskakin. Jota en suosittele käyttää, vaan suosittelen, että otat jonkun toisen selaimen käyttöösi. Kunnes sitä on parannettu. Niin kuin minäkin teen. Surfin browseria suosittelen. Pitäis kohta kuvata toi älä kokeile kotona aikajakso. Mutta tossa oli nuo asetukset. Ja tääkin on uusi design. Ja etsitäänpä täältä Hill Climb Racing ja katsotaan kuinka hyvin tää pyörii. Nyt päästiin peliin. Oho. No palataan sitten kun tää on onnistunut. No niin, nyt tää onnistui taas. Mut pitäis asettaa nää pari asetusta vielä. Ehkä. Ei tarvii. Ei tarvii. Oho. Eiku, no niin nyt. Ei. No ihan sama. Kyllä tääkin kelpaa. Mutta tää päivittyy vaan semmosilla kulmassa. Eli siis niin. Ja laitetaan tästä FPS näkyville. Missä napissa se olikaan? Ei toi. Ei. Okei. Niitä on ihan hirveesti näitä nappeja. Wow, ei. Toi. No niin, nyt se näkyy siellä. FPS on ihan mukava näin alakuun. No niin. Ja sitten mennään. Paina sitten koko ajan kaasua. Yritetään tehdä neckflip jossain 2500. Ei. Niin lähellä, mutta niin kaukana. Ihan mukavasti pyöri täälläkin. No. Eiköhän tää ollut tässä. Ja niin.
Tää oli sitten tässä. Mennään vielä tähän. Ja tehdään näin. Miten? Okei. Okay. Ei tehdä mitenkään. Ollaan vaan ihan hiljaa. Mut mä en ymmärrä miksi mä tasoon, mut kiitos kun katsoit tän esittelyvideon Windows 10 puhelinversiosta. Muista tykätä. Joo, siis muista. Siis muista laittaa peukku siihen suuntaan mihin haluat. Tai siis 2 suuntaa on mahdollista. Ja tilaa jos haluat. Ja kommentoi tietoja. Mitä? No ja, niin, ja kommentoi